rohkeasti mäkeä kohti. Näin alkupätkä 6 kilometriä, siis helppoa. Siitä lähti Kuitunen, liuuttaa rennosti ja painelee nyt karkuun. Näin, siitä lähtee Hollolainen matkaan. Hän on esiintynyt hyvin tasaisesti koko tämän kauden ajan ja tällä Tour de Skillä ei vielä voittoja ei ole tullut, mutta tämmöiset tasaiset kärkipään suoritukset riittävät hienosti. Niin tässä Virpi painelee tätä tasaista osuutta rennosti, letkeästi ja malttaa liuuttaa keskittyneenä ja tietää sen, että tuo kova nousu on se, mikä pitää taistella tänään, se pitää kamppailla. Ja tässä tuo ero, sitä on tullut lisää. Kuitunen on repinyt lähdöstä 11 sekuntia nopeammin. Virpi Kuitunen lähtee tähän nousuun. 49 sekuntia Aino-Kaisa Saarista edellä ja 56 sekuntia Petra Maidicia edellä. Riittääkö? No on selvää, että ellei mitään selkäoireita tule, niin riittää. Ja Aino-Kaisa Saarinen lähti tälle kiertueelle palkintokorote tavoittein ja tällä hetkellä Saarinen on aikataulussa ja tuo ero matkassa on hyvin pieni Maidiciin, kun tämä nousu on tämä loiva ensimmäinen alkuosuus ja sitten ne jyrkät kohdat siellä noin kilometrin kohdalla ja sitten noin kilometri ennen maalia, noin karkeasti otettuna on nuo kovat penkereet. Pikkusen on varovaista Virpin menoa. Joo, liukua ei ole tällä hetkellä. Erittäin huonolta näyttää. Sukset eivät liu, vaan hän menee haarakäynnille. Ei edes yritä tässä painaa liukua. Ja tämä koville ottaa tämä ensimmäinen jyrkkä. Maidic painelee ohi Saarisesta toiselle sijalle tällä hetkellä. Ja ainakin siihen on iskettävä kiinni vaan Saarisen tuohon Maidicin vetoon. Kuitusella johto ja tässä tuo ero on huvennut koko ajan ja tässä sitten väliaikoja seuraaviin. Ja sitä oli siis 26 tuolla edellisellä paikalla ja pystyisikö Aino-Kaisa tässä jättämään? Maidic ehkä hieman keulio tuossa nousun alkuvaiheessa. Saarinen 17,7 ja nyt on 3 kärki hyvin tiivis nippu, mutta Saarinen pystyy jättämään Maidicia ja tulee nyt Kuitusen kantaan. Iskeekö heti, pyrkiikö heti ohi? Virpi Kuitunen on kärkipaikalla, Aino-Kaisa Saarinen siinä heti seuraavana kohta 8 kilometriä takana ja tämä on jyrkkä kohta. Tämä on niitä kohtia suunnilleen, missä viime talvena Kalla iski ja lähteekö siitä Saarinen? Ei ole kovin paljon vetoa, ohi pääsee. Siinä on metri tulee. Ja siitä ohi saman tien. Ja pystyykö Kuitunen enää seuraamaan tässä? Eroa ei tule paljon, sitä ei missään tapauksessa tule paljon, mutta Saarinen kuittasi siinä jyrkimmässä kohdassa, koko radan jyrkimmässä kohdassa. Saarinen ankalla, keulapaikalla ja Kuitunen on ihan tuntumassa, ei päästä Virpi, ei päästä karkuun ja Maidic on vielä vaarallisen lähellä. Ja huipulle on vielä matkaa tälle maaliin, 800 metriä, Aino-Kaisa Saarinen ja Virpi Kuitunen on tuntumassa, ei päästä. Maanaistaan karkuun, suomalaisten kamppailu tämä on. Saarinen ja Kuitunen, 3,4 sekuntia on tuo ero ja Kuitunen on kannassa kiinni ja tämä loppu. Nämä ovat viimeiset jyrkät kohdat ja tässä loppuvaiheella tässä on hyvin loivaa nousua ja siinä suomalaiset mittaavat paremmuutensa. Maidic ei enää nouse, Jarmo. Ei nouse sieltä enää. Muutaman mutkan jälkeen maali jo näkyy ja edelleen Saarinen kärkipaikalla, Kuitunen kyttää ja lähteekö tästä jo? Virpi Kuitunen lähti siis johtopaikalta tälle etapille. Aino-Kaisa Saarinen keikkui vajaan kilometrin mitan kärkipaikalla ja nyt lähtee Virpi Kuitunen. Aino-Kaisa Saarinen on väsynyt, on Kuitunenkin toki, mutta on kylmää peliä, on todella huikeaa menoa tällä hetkellä. Virpi Kuitunen nousee kärkipaikalle noin 700 metriä, 650 metriä ennen maalia ja siitä valmennusjohto, kannustukset, Maidic tulee lähelle ja näin Kuitunen iskee ja hän menee karkuun Aino-Kaisa Saariselta. Kylmää peliä Virpi Kuituselta ja näinkö tästä tulee kilpailun voitto. Matkaa on vielä ja nousu jatkuu. Kuitunen, niin kuin sanoin, niin otti nuo jyrkät paikat todella varman päälle ja vältti niitä turhia kiputiloja ja
totta kai hän myöskin silloin fyysisesti pääsi vähän huilaamaan ja nyt hän oli ladannut selvästi tähän loppuun, että hän tulee todella kevyesti, suksi liukuu, Aino-Kaisalla ei enää liu, yläkroppa huojuu sukselta toiselle, sieltä haetaan apuja, jaloissa ei enää ole voimaa. Suomalaisille hieno kaksoisvoitto ja tämä on suuri päivä Suomen hiihtourheilulle. Virpi Kuitunen ottaa tässä nyt omansa. Hän palaa Alp Servisin kuningattareksi ja ottaa tässä ykköstilan kiertueella, joka on ollut kerrassaan värikäs hänellekin. Ja Aino-Kaisa Saarinen jatkaa näitä tasaisia suorituksia. Nyt Virpi tietää sen viimeistään. Hän tietää sen. Tämä oli häneltä hieno kilpailu ja hän malttoi kylmää peliä ja hän osoitti kilpailijalahjansa tässä. Voittaja Virpi Kuitunen Tour de Skilla. Näin nainen on maalissa. 37-26-9. Virpi Kuitunen on Lopen uupuneena voittajana. Hän voitti tämän mäen. Samoin teki Aino-Kaisa Saarinen. Jäi 7 sekuntia Kuitusesta tässä. Mutta tärkeintä oli se, että Petra Majdic ei päässyt kantaan enää. Ja eroa tuli lisää. Ja tässä Suomen hienot hiihtonaiset ja näistä suorituksista voimme olla ylpeitä. Tämän hienommin tämä kilpailu ei olisi voinut mennä suomalaisille. Kaksoisvoitto Kuitunen, Saarinen ja Majdic jää yli puoli minuuttia. Kyllä. Ja sitten viimeisimpänä palkinnon saa Virpi Kuitunen. Päivän voittaja koko kiertueen ykkönen. Virpi Kuitunen, Val di Fiemmen, Alp Servisin valtiatar.